Jee, nyt lähdetään viemään naruja pois. Vittu! Sain videolle sen. Kaisottanut löyset ohi. Gangnam Style. Ja on tälleen. Hei! Jatkat sen. Nauttikaa. No niin. Uudestaan. Jee. Nyt mentiin ojaa. Au! Puree. Kohke oli. Tuspu. Tuspu. Kohan rasvattu. Rasvattu salama. Mummus. Neksu on tänään laama. Karvahärjä. Tui. Eli nyt me tullaan takaisin täältä hienosta polusta. Ai. Hyvä, tervettiin. Saatte. Ei kiskis, kun se sanoo kiskis. Älä syö! Kamera. Hyvä, ei syö. No niin, hyvä. Ei syö. Tultiin päälle. Nyt se on ihan kaljurotta sieltä puolelta. On niin kaviotkin. Leksu! Varmaan keskittyi niin paljon syömiseen, sit ihmetteli. Oi, sieltä tuli ihminen. No niin. Wow. Matka jatkuu. Talvimaisemat. Ai kamala, me tarttu tuo kiinni. Gangnam Style. 낮에는 따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이